Tervetuloa mun kanssa huoltamaan vanha Brother Eva neulekone. Ensin katsotaan, että kaikki tarvikkeet on tallella. Täällä on sekä tuolla kannessa kiinni, että sitten tässä mallissa on tämmöinen pikku lokero, missä on nämä kaikki pientarvikkeet hienosti tallella. Sitten irrotetaan kelkka. Sitten mä otin tuon mittanauhan irti, se oli vähän huonossa kunnossa. Sitten huopasalko pois paikaltaan. Tämä on se osa, mikä eniten helpoiten kuluu. Tässä näkyy toi uusi huopasalko ja vanha, että miten esimerkiksi tuon vahtomuovin paksuudessa on ihan hirvittävä ero. Sitten irrotetaan neulat paikaltaan. Ne voi ottaa tuolla yksitellen sieltä tai useammankin saa kerrallaan pois. Ja sitten ne kannattaa kerätä astiaan ja likoon, ne olikin aika likaiset. Tässä on ihan tärpättiin, missä ne likoo. Sitten mä imuroin koneen tarkkaan. Siellä on aika paljon pölyä herkästi tuolla neulapedissä. Isoimmat pölytillukat ei tullut imurinkaan, niin sitten mä noukin ne sieltä työvälineen kanssa pois. Sitten pyyhitään koko kone puhtaaksi. Sitten on kelkkakin pyyhitty ja harjattu ja sen jälkeen mä laitan kaikkiin pieniin vipstaakeihin öljyä, että ne sitten toimii kunnolla. Liiat pyyhitään pois ja sitten mä tarkistan, että kaikki vivut ja nippelit toimii kunnolla ja pyyhin. Ja sitten nämä kutomaharjat kannattaa kans ottaa irti. Sinne yleensä kertyy nukkaa ja langanpätkiä noiden alle, niin ne sieltä keräilee pois. Ja samalla voi sitten pyyhkiä ton etulevynkin sieltä. Sitten sen voi kiinnittää kelkkaan kiinni ja sitten saa ottaa neulat pois likoutumasta ja pyyhkii nekin yksi kerrallaan ja katsoo, että läppää on kunnossa ja mikään neula ei ole vääntynyt. Et jos sieltä löytyy semmoisia huonokuntoisia, niin sitten ne kannattaa vaihtaa uusiin. Sitten ne voi laittaa takaisin paikalleen. Tässä mä näytän, miten mä nyt laitan 2 kerrallaan, niin nopeutuu vähän tää tekeminen. Sitten laitetaan uusi paksumpi huopasalko paikallaan. Huopapuoli tulee neuloja vasten. Ja sitten kuuluukin jo kiva hurina laitteessa. Ja sitten voikin alkaa tekemään mallitilkkuja testata konetta. Hei hei!